even know his secret. No niin, eli sehän olisi Muvex tässä taas, terve. Mä menin ensimmäistä kertaa, tää on Legacy Mode tästä, mitenkä helvetti, eli tää on RS3, että mä en oo pelannut siis koko RS3 pitkään aikaa. Mä menin tuossa juuri seinän läpi ja jotain, ja siis tässä pitäisi olla kompatini eri kuin Evolution of Combatis, eli onko mä... Miten tää toimii? Missä mä pääsen itemeihin? Tää on nyt staffi pois. Miten tää toimii? Tää on ihan härski. Tää on ihan näin betas niinku vieläpä ja... Sehän tää on mikään Legacy Mode. Tässä voi käyttää näitä vitsin abilityjä. Täältä mun nyt otan tän mun melee-etapin... No mikä se on? Ai helvetti. Mä ajattelin, että mä näytän tätä kombattia, mutta kun mä en osaa. Okei, no ainakin se löi jotenkin. Kärrat. Anteeksi, kun nää äänet on jotenkin ihan helvetin kovalla, mistä niitä säädettiin audio settings. Siis anteeksi, mä en edes osaa pelaa koko niinku tätä runnea edes. Ja siis 07 tuossa oli ovi. Ai, RS3 olet perheestä, eiköhän. Niin, mä voin näyttää siis tätä muutenkin tätä akkontia täällä, eli tuota, joo, mä en oo koko EOC:n jälkeen tätä juuri pelannut, niin sen takia mä en saa tätä, niin kuin, mä en saa tätä edes niin kuin pelailla ja näin edelleen. Runecraftingia mä ajoin siinä yhdessä kohtaa vetää 99 EOC:n, no se oli sitä ennen kuin EOC tuli noin, niin sen takia täällä on tuo runecraftingikin tuossa ja näin edelleen. Mutta nyt hetkeksi paussia, me itse heittää tästä pinin. Ja tässä taas. Eli tosiaan mulla on muutamia 99-skillejä. Tuota, näitä kapeja ei vissiin friinä voi edes käyttää, mutta mulla on näitä muutamia. Ei kun mähän on mempu perkules. Niin joo, niin. Elikkä Strenaa löytyy. Fletching, mun ensimmäinen 99. Mistä täältä saa emoteja? Mistä vittu saa emoteja? Anteeksi, mä kirjoa. Emotes. Oi. Missä on skill cap emote? Oh god! Tuolla. Kape. Eli mun ensimmäinen 99 on ollut Fletching. Sen jälkeen mä sain Fletching skill capen trimmatuksi hankkimalla Strena skill capen. On joskus puhunut nakki ja kivi. Seuraava skilli 99, mulla taisi olla siis WC on viimeisin. Sitä ennen taisi olla. Joo. Sen Strenan jälkeen taisi tulla Attack. Joo, jos oikein muistan, sain Attack skill capen. Mitsen on kova ollut vetään aina Slayeri. Attackin jälkeen taisi jopa tulla Constitution. En oo ihan varma. Vai Defense? Mä en oo ihan varma valitettavasti, mä en muista kuinka tämä meni, mutta siis runeahan mulla on aika paljon kuitenkin alla. Alla. Ei alla, kun alla. Ja tuota niin. No, mikä siinä kun hieno peli, niin siinä sitten niin. On tullut hankittua kaikkia, kaikenlaista. Ja näin. Tällaista tuota niin. Mä ajattelin tehdä vähän tällaisen videon ja samalla vähän katsoa tätä, minkälainen tämä nyt on. Tää on siis beta täällä Legacy Mode. Ja näköjään kuseekin aika pahasti. No nyt kun mulla ei joku puhakkauksi näin. Ei. Mut siis joo, mulla on, siis mä oon niinku koko pankin tyyliin myynyt, mä ostin bondeja, niin bondeilla mä ostin mempua. Siis Royal Dahdiakin mulla on, eli mä oon pelannut kuitenkin EOS-enkin aikana jonkin verran Dragon Ducker Notella, jonka sai jotenkin pukilla, mä en muista miten. Aura ja jotain, Jack of Trades ja tottakai Kulimanser Clovesia. Ja onko täällä niinku mitään, mitä mä ymmärtäisin? Pendant of Runecrafting, se jotenkin antoi expaa. Joo. Full Slayer helmet, totta kai. Tässä kun mun laittaa joku komea geari päälle,
F2P-varulia varten sitten, kun, jos ja kun. Sitten kun jos ja kun. Saisinko mä jotenkin tältä hienoa outfittiä päälle, niin näillä bomber jacket, ei mitään ihmettä. Ai täällä se on joku barbariasmi. Yeah, legendaarista. Moon Clan Armor. Joo, joo. Ei mulla oikein oo täällä niinku mitään. Jotain atlete. Kamaa, joku oli joskus jotain kovaa. Kamaa, smithing ringiä. Statue collection pack, okei. Ei mä en saa edes mitään hienoa armorisettia vissiin tehtyä. Pandasit ja nämä kaikki niinku mä oon myyny. Kaatik Reipieri mulla kyllä löytyy, että se oli kova työ hankkeen johonakin pelissä. Joo, mä en ymmärrä koko pelistä, mä en löydä täältä mitään. Infernaalissa mä en tiedä, jotain siinä oli jotain jännää. Ferocisingillä pääsis niinku Slayeriä. Fire Cape, mikä pitäisi hankkia. Niin on verakki, on täällä jotain verakki. Verakki sitten, onko tuo vippi? Tsar Vip 7, okei, Bone Crusher. Jotakin verakkeja mä saan täältä lyötyä kyllä päälle. No, torso siellä oli taisi kans olla. Jotakin sontaa mä saan tänne kyllä lyötyä päälle. Ja sitten tähän sopii kapeksi. Takki on ihan. Vitsikö tää pyörii näin kovaa? No HP:kin menee kyllä ihan hienosti. Me löydään HP-kape siihen. Ollaanko defunubia? Ei ole. Mut joo, mä ajattelin tehdä tällaisenkin videon, niin ihan vaan vähän niinku huvin vuoksi ja vähän niinku näyttää ja kertoa teille vähän niinku. Sain vähän kerrottua mun runeurasta. Ja ihan vähän, eli tuota. Divinantioista ei ole mitään kokemusta, eikä kyllä kiinnostakaan. My examen, mikä se on? Selvä. Joo, total expa. Tällaista, mä en tiedä mitä täältä niinku saa näytettyä. Bits, achievements. Joo, en ymmärrä. tää on siis niin kaukana mun mielestä runescapesta kuin voi olla. Siis, sorry kun mä sanon näin, mutta siis mä en niinku jotenkin. Siis kyllä mä niinku toki niinku arvostan tätäkin, mutta siis niinku tää on jotenkin niin helppo, että niin semmoista. Mut joo, ehkä mä tätä jopa tuun joskus pelaan, jos mä en minä tiedä. 07 way to go, mutta niin. Joskus olen pelannut tätäkin. Joo, siis näin. Mut joo, metsi kiittää kuittaa. Kiitos kun jos ja jaksoitte katsoa tätäkin videoa. Toivottavasti saitte jotain näistä videoista irtikin. Metsi on tykännyt pelata runea. Aika lailla aina. Varmaan aika lailla aina tulen tykkäämään pelaamaankin. Ja tuota joo, meitsi kiittää kuittaa. Kiitoksia nyt vain seurastanne. No niin, se olisi moikka moi, moi moi. Miten tää sammutetaan? Tämä, mitä tästä edes kirjoitetaan pois? No, mut joo, morjes.